Tervetuloa uuden joulutarinan pariin. Pellon laidalta, aivan koivikon reunalta, kuului hyvän tahtoista naureskelua ja hiljaista höpinää. Miten te olette voineet, hyvä herra? Matala miesääni jutteli. Näytättepä kerrassaan komealta. Tittelityy tuijotti metsurin vaatteisiin pukeutunutta talonisäntää kummissaan, sillä hän ei ollut nähnyt metsässä ketään muita ihmisotuksia. Kenelle talon isäntä oikein jutteli? Koirat haukkuivat kauempana omassa aitauksessaan ja lampaatkin olivat jo aikoja sitten siirtyneet lampolan lämpöön loikoilemaan. Metsän eläimiäkään ei ollut lähipiirissä. Ovathan hirvet ja peurat jättäneet teidät tänä vuonna rauhaan? Entäpä naapurinne, ettehän vaan ole asettuneet liian lähelle toisianne? Isäntä puhua papatti iloisesti ja ravisteli lunta vanhojen kuusipuiden oksilta. Lopulta tittelityy tajusi, kenelle isäntä oikein puhui, eikä voinut olla hihittämättä ääneen. Puissa asuvia henkiä taisi sittenkin olla olemassa. Kovin moni ei nimittäin tiennyt, että metsän puussa asui salaperäinen puun henki ja että ne ymmärsivät puhetta, kuten kaikki metsänotukset. Koivuja kutsuttiin metsävaltiattariksi ja kuuset tunnettiin tuotettavina pihapiirivartioina. Tittelityy oli kuullut, että metsän puut voisivat kasvaa erityisen korkeaksi ja kauniiksi, jos niille juttelisi. Ja kun niitä halailisi. Ja ennen kuin puu voitaisiin kaataa, pitäisi puun hengeltä aina kysyä lupa. Puun henki voisi sitten rauhassa siirtyä seuraavan puun latvuksiin asustelemaan. Tänä vuonna, kuten monina edellisinäkin vuonna, talon isäntä oli etsimässä taloon sopivaa joulukuusta. Omasta metsästä ja kysymässä puun hengiltä lupaa puun kaadolle. Jouluaattona valitun kuusen latvaa ripustettaisiin kimaltavan kaunis joulutähti ja sen oksille ripustettaisiin mitä kauneimpia joulukoristeita. Joulukuusena toimiminen olisi kuusipuulle kunniatehtävä ja puun henget halusivat ehdottomasti tuoda hyvää joulumieltä punaisen talon perheelle. Sen takia lupa annettiin aina. Jokaisena jouluna poikkeuksetta. Talon isäntä taputti erästä komeaa kuusipurunkoa tyytyväisen näköisenä ja lähti kepeästi vihellellen tallustelemaan kohti punaista puutaloa. Hän ei huomannut pientä peikkotyttöä, joka kurkisteli uteliaana sammaleisen kiven takaa. Sopiva joulukuusi oli mitä ilmeisimminkin löytynyt. Tänään on jo joulukuun 20. päivä. Kerro tontulle kommenteissa, onko teidän kotona jo joulukuusi. Huomenna tonttu kertoo teille tarinan erään perheen jouluvalmisteluista ja siitä, miten valkoiset joulupallot hävisivät mystisesti. Tonttu toivottaa teille kaikille hyvää joulun odotusta ja nähdään huomenna uuden joulutarinan parissa.